Tervehdys Kotkasta. Olen Slöyn työntekijä Lukas Brenner Etelä-Savo ja Kymen piiristä. Pidetään hartaus isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Efesolaiskirjan 4. luvussa Paavali kirjoittaa vankilasta käsin näin. Kehotan teitä elämään saamanne kutsun arvoisesti. Mihin ja millaisella kutsulla sinut on kutsuttu kristittynä? Ennen kaikkea sinut on kutsuttu Jumalan lapseksi. Jumalan lapsena olet myös taivaan kuninkaan lapsi. Ja se on muuten arvokas asema se. On hyvä huomata, että sinun arvokkuutesi ei ole edellytyksenä kutsun saamiselle. Ei, vaan kutsu on lahja. Etukäteisehtona ei ole sinun arvokkuutesi tai sinun ansiosi. Nyt kun olet Jumalan lapsi, niin Paavali kehottaa elämään sen arvon mukaisesti. Minkälaista on elää kuninkaan lapsena? Maallisten kuninkaiden lapsista saatamme ajatella, että he ovat ylväitä, kärsimättömiä tai pilalle hemmoteltuja. Mitä Paavali sanoo kuninkaan lapsena elämisestä? Hän kirjoittaa näin. Eläkää nöyrinä, lempeinä ja kärsivällisinä. Jumala meitä siinä auttakoon. Siunausta sinun päivääsi.